No niin, mutta tervehdys teille kaikille näin yhteisesti myös mun puolesta. Aloitellaan tässä toista jaksoa tästä Google-koulutuksesta tähän Digata-hankkeeseen liittyen. Ja mukavaa, kun olette siellä paikan päällä. Mä oon tosissaan täällä toimistolla ja täällä pikkasen aina alkaa, kun on koko päivän täällä, niin jotenkin kurkkua kaihertaa, mutta mä yritän puhua selkeästi ja rauhallisesti ja muuten, niin eiköhän tämä tästä. Laitan tuonne chattiin heti tämän linkin, josta pääsette siihen esitykseen käsiksi, jos ei siellä ole jo valmiina selaimessa teillä, niin tuosta voi sitten seurailla. Siellä ei nyt ihan hirveästi olekaan uutta asiaa, että aika paljon mennään ihan ruudunjaon ja selaimen kautta asioita. Laitan tuosta ruudunjaon päälle. Niin nyt pitäisi näkyä siellä teidän näytöllä tämä mun selain. Tosissaan eilen aloiteltiin koulutusta ja kävin siinä läpi tätä G-suiten esittelyä. Chrome-selainta vähän kerroin siitä. Sitten Driven käyttämiseen keskityttiin eilen käytännössä. Katsottiin sieltä jakamista, tiedoston luomista ja siirtämistä ja mitä kaikkia välilehtiä sieltä löytyy. Ja otetaan tähän alkuun nyt vähän Gmailia, Gmailta sähköpostia ja sitten kalenteria. Ja sitten pääosa ajasta käytetään tuohon tekstin käsittelyohjelmaan ja slaidiin, jotka on siis käytännössä Word ja PowerPoint. Katsotaan sieltä tuommoisia tärkeimpiä asioita läpi. Ja itse asiassa mietin, että jos ehditään, niin käytäisiin tässä myös toi Keep esimerkiksi läpi ja Tasks, noin tuommoiset tehtävä- ja muistiinpanosovellukset, niin ne liittyy näihin sillä tavalla kohtalaisen paljon. Eli vielä kertauksena siis tästä löytyy tämä mun kouluttajatilin drive. Ja kaikki ohjelmat, mitä lähdetään käyttämään, niin löytyy siis täältä vohvelivalikosta oikealta ylhäältä. Se on se tärkein sääntö, mikä siellä on hyvä muistaa. Jos tässä on tätä sovelluksen, niin löytyy tätä lisäpainikkeesta tuolta alhaalta. Ja näitä pystytään ne siirtämään sitten aina sitä mukaan, että mitä haluaa näkyvän tässä ylhäällä ja niin edespäin. Gmail, joka on siis se varmaan tämmöinen käytetyin ja suosituin näistä Googlen sovelluksista. Sen moni ottaa tietämättä sitten edes, että täällä on näitä tämmöisiä niin kuin lisäsovelluksia myös olemassa. Noin vajaa 2 miljardia käyttäjää Gmaililla, eli kohtalaisen suosittu sähköposti. Ja saa se siis tuolta avattua ihan normaalisti ohvelivalikon kautta. Gmailissa on muutama semmoinen hyvä periaatteessa niin kuin perussähköpostista poikkeava asia, mitkä mä haluan teille näyttää. Muuten tässä nyt ei ole sinänsä mitään ihmeellistä, että plussasta lähdetään kirjoittamaan uutta viestiä ja ihan toimii samalla lailla täältä tekstin kirjoittamiset ja muut kuin missä tahansa sähköpostissa. Se kannattaa huomata, että ne pystyy lisäämään suoraan Drivesta tiedostoja, eli ei tarvitse välttämättä niitä niin kuin liitetiedostona sinne laittaa, jos haluaa sähköpostin kautta sitten jakaa asioita, niin se on tuolta mahdollista. Yes. Mutta muuten tässä on käytännössä aika lailla samat toiminnot kuin muuten. Huomaatte, että tänne Gmailiin tulee nämä muokkauskutsut ja omistajuuden siirtoilmoitukset ja muut. Ja jos joku kommentoi esimerkiksi tuolla asiakirjaa tai jotain tiedostoa, niin ne tulee tänne sähköpostiin myös näkymään. Sellaisia hyviä juttuja, mitä täällä kannattaa huomata, niin täällä oikeassa reunassa on tällainen palkki, jossa on oletuksena esimerkiksi kalenteri näkymässä koko ajan. Täällä on myös tämä Keep ja Tasks.
tämä tehtävätyökalu. Eli esimerkiksi tässä kun kattelee ja kirjoittelee sähköpostia, niin täältä voi samalla hakea muistiinpanoja, mitä on tehnyt esimerkiksi kännykällä tällä Keep-sovelluksella, joka on hyvin, hyvin tämmöinen yksinkertainen muistiinpanosovellus. Käytännössä siis tuolta noin painan plussaa otsikon. Tuommoinen muistutus tuonne, niin sitten se pystyy tässä samalla tuolta tsekkaamaan, että tuollainenkin pitäisi muistaa. Ja kaikki kuvat, mitä ottaa kännykkäsovelluksella, niin ne tulee tuonne myös näkymään ja niin edespäin. Sama on tässä tehtävätyökalussa. Toimii myös hyvin kännykällä, saa sen sovelluksen sinne ja täältä voi lisätä tehtäviä. Tehtäviä sitten sitä mukaan ja merkata niitä valmiiksi. Esimerkiksi jotain tärkeitä sähköposteja, mitä täytyy muistaa lähettää, niin tekee ne täällä näin ja sitten näkee ne tässä samalla, kun kirjoittelee niitä. Nämä on hyvä tiedostaa, että ne löytyy täältä. Samoin kuin kalenteri myöskin, niin tulee tänne näkymään. Sitten semmoinen hieno ominaisuus myös tähän sähköpostiin liittyen, niin täällä on tämä plussa, josta saa tänne lisää laajennuksia. Eli esimerkiksi jos on koulussa tai yrityksellä tai organisaatiolla käytössä tämä Zoom videokeskustelu webinaaripalusta, niin sen pystyy lisäämään tuonne reunaan tuolta. Tai Slack, tämmöinen Facebookin työkorvike käytännössä, niin löytyy myös täältä. Ja Trello on myös äärimmäisen hyvä tämmöinen tehtävien niin kuin rytmittämistyökalu, että sinne pystyy laittamaan päivämääriä ja onko ne valmiina vai kesken vai vasta aloitettu ne tehtävät ja muuten. Näihin kannattaa tutustua, jos ne tuota niin on vaikka nimenä jo tuttuja. Evernote löytyy täältä ja muita tämmöisiä mielenkiintoisia ohjelmia. Eli pystyy integroimaan tähän niin kuin sähköpostiympäristöönkin niin tosi paljon asioita ilman, että täytyy lähteä tästä mihinkään pois. Sitten vielä Gmailista sellainen, eli täällä on tällainen täällä vasemmassa reunassa, että ei viimeaikaisia pikaviestejä. Tämä kuvake liittyy tuohon Hangoutsiin. Eli mä pystyn täältä nyt hakemaan vaikka oman tuon yksityistilini ja aloittaa keskustelun täältä. Mä voin lähettää kutsun tänne. Ja jos hyväksyisin tämän kutsun, niin mä pääsisin tähän keskustelemaan nyt niin kuin myöskin tässä sähköpostiympäristössä suoraan. Eli käytännössä siis niin kuin WhatsAppin, joka on vaan Googlella Hangouts, niin sen pystyy liittämään tähän myöskin. Niin tämmöisiä hyviä niin kuin työskentelyä sujuvoittavia työkaluja löytyy tältä sisältä myöskin. Ei tarvii mennä sitten erikseen täältä sinne sovellukseen ja katsoa asioita, vaan ne pystyy tästä suoraan samasta näkymästä näkemään myöskin. Ja Hangoutsissa pystyy myös sitten videopuhelun tähän heittää samaan, jos niin haluaa. Onko Gmailista tullut kysymyksiä? Tässä ei sinänsä mitään erityistä ole, että mä halusin täältä näyttää, että nämä löytyypi suoraan tästä sähköpostista. Yes. Niistä voi sitten kysellä, jos niin tulee jossain vaiheessa mieleen. Noin. Sitten oli se kalenteri toisena ohjelmana ja siitä ihan muutama sananen myöskin.
Eli tuolta Vohvelin valikosta taas kalenteri auki. Noin. Ei mennä tuonne Windowsin asetuksiin kuitenkaan. Niin ihan semmosia perusjuttuja täältä. Eli täällä on tää omat kalenterit kohta ja sitten muut kalenterit. Niin täältä pääsee luomaan tänne nyt sitten uusia kalentereita. Jos on esimerkiksi työkalenteri, harrastuskalenterit, perheen yhteinen kalenteri ja niin edespäin, niin niitä pystyy täältä tänne lisäilemään. Noin. Ja laitetaan tänne nyt nimeksi taas sitten digata. Ja oikea aikavyöhyke ja sitten luo kalenteri. Hetkisen aikaa sitä miettii. Noin, nyt on digata luotu ja määritetään sitä lisää. Niin se, mitä tässä ehkä haluaisin ajaa, minkälaista ajattelutapaa haluaisin ajaa sisään, niin täällä on tämä, että jaa tiettyjen henkilöiden kanssa. Nyt esimerkiksi, jos on joku työporukka, harrastusporukka, tai vaikka perhe, niin ja kaikilla perheessä esimerkiksi on niin Gmail-tili, niin tämä toimii tosi hyvin kännykässä esimerkiksi, että jakaa kaikille tämän yhteisen kalenterin, johon laittaa sitten treeniajat ja kaupassa käynnit ja hammaslääkäriajat ja muut, niin koko perhe pysyy kärryillä, että missä mennään. Näkee suoraan sitä kännykästä kaikki saman tien sen perheen yhteiset aikataulut. Toki se WhatsApp-ryhmäkin on hyvä, mutta siellä ei taas sitten niin kuin nämä 2 viikkoa eteenpäin, että missä ollaan menossa ja muuten, niin tänne voi lisätä ihan samalla lailla porukkaa kuin mihin tahansa näihin tiedostoihin. Ja sitten esimerkiksi antaa tuon oikeuden, että tekee muutoksia tapahtumiin ja lähettää tämän kalenterin eteenpäin. Jes, siellä tuli kysymys. Näin, eli kalenterissa niin tämä on hyvä semmoinen ominaisuus, mitä kannattaa hyödyntää, että pystyy jakamaan eteenpäin tätä kalenteria. Muuten niin kalenteri toimii ihan niin normaalisti, tuplaklikkaus ja lähdetään tekemään sinne vaan tapahtumaa. Onko se sitten koko päivän tai toistuuko se esimerkiksi viikoittain keskiviikkona aina. Ja vaikkapa näin. Ja se mikä kannattaa huomata, niin siihen voi tänne suoraan liittää myös tämän videoneuvotteluun siihen tapahtumaan. Se luo sitä linkin, josta pääsee tuonne Hangoutsiin sitten suoraan. Eli hyvin tämmöistä simppeliä ja suoraviivasta tekemistä myös täällä Googlella. Ja kannattaa huomata, että täällä myös näkyy nämä oletuksena koko ajan päällä nämä Keep ja Tasks-työkalut, niin ei tarvitse poistua tuosta. Okei, siellä vähän teknisiä ongelmia. Eli kalenterista tällainen vinkki, jota kannattaa hyödyntää, niin ne saa semmoisia yhteisiä kalentereita. Sitten jos on koulutili esimerkiksi tai joku isompi yritystili, niin siinä kannattaa sitten vaan miettiä tarkkaan ne käyttöoikeudet ja miten ne toimii. Ja tänne pystyy esimerkiksi luomaan Google-kalenteriin tämmöisiä tiloja, jos tarvii varata jotain laitteita, niin sen pystyy sitä kautta sitten hoitaa aika hyvin myöskin. Tiedän, että esimerkiksi jollain koululla käytetään Google-kalenteria varauskalenterina myös tällaisia iPad- ja Chromebook-tarpeisiin. Onko kalenterista tai Gmailista tällä hetkellä kysymyksiä?
ihmeteltävää. Yes. Eli sitten tuohon päivän pääteemaan, eli mennään Doxin ja Slidein ihmeellisiin maailmoihin. Ja Doxin ja Slidein saa siis auki täältä suklaalevystä tai pohvelivalikosta. Mutta niin jos sen täältä lähtee avaamaan, niin se menee suoraan siihen drivin etusivulle. Ja siitä saattaa sitten tulla jossain vaiheessa sotkuneen sitä etusivusta, niin mä suosittelen, että mennään aina tätä drivin kautta. Ja nyt mä esimerkiksi haluan tämän tiedoston tänne digata Google-kansioon, niin sitten se löytyy sieltä myös jatkossakin, eikä ole siinä etusivulla sitten siellä jossakin tosi alhaalla. Niin kuin eilen näytin, niin täältä plussa ja uusi, ja tuolta saisi Google Docsin luotua. Mutta mä tänne nyt viitin toista turhaan laittaa, niin mä avaan tämän eilen luodun tiedoston. Näin. Ja nimi kannattaa vaihtaa aina heti alussa, eli löytyy täältä vasemmasta yläreunasta. Niin se ei sitten pysy ole sinne nimettömänä. Ja jos on nimetön se tiedosto, niin sitä ei pysty jakamaan, että se kuitenkin jossain vaiheessa sen vaatii sen nimeämisen sinne. Teille todennäköisesti on Word aika tuttu, niin en lähde kauhean tarkasti käymään läpi näitä toimintoja. Täällä kerrotaan tuo jakaminen vielä kohta ja katsotaan pari muuta vinkkiä tähän. Eli täältä löytyy ihan normaalisti tiedosto ja mitä tälle pystyy tekemään. Ihan normaaleja juttuja tällä periaatteessa. Semmoinen hyvä tietää asia on tämmöinen toiminta kuin julkaisen verkossa. Tarkoittaa sitä, että mä saan täältä esimerkiksi upotuskoodin luotua näin. Se vielä varmistaa, että haluanko julkaista. Haluan julkaista. Niin nyt mä tällä upotuskoodilla pystyn esimerkiksi tämän asiakirjan liittämään omaan johonkin blogiini tai verkkosivulle. Sillä tavalla, että sitä pystyy sieltä selailee alaspäin ja lueskelee. Ja sitten ne muutokset, mitä mä teen tänne asiakirjaan, niin ne päivittyy myös sinne verkkosivulle tai blogiin. Eli sinne voi upottaa ihan sen tuosta kokonaan tai sitten pelkän linkin jakaa ja se on niin kuin sitten julkinen joka paikassa. Eli tämä on semmoinen hyvä tietää täältä. Se voi sitten halutessaan myös lopettaa sen julkaisun, jos niin haluaa. Mutta myös asiakirjan pystyy siis upottaa ihan normaalisti verkkosivulle. Noin. Ja sivun asetukset löytyy täältä ihan normaalisti myös, että pystyy vaihtaa sivun suuntaa ja kokoa ja muuta vastaavaa. Sitten tuolla on tuo laajennus, eli niin kuin kaikissa muissakin Docs, Googlen ohjelmissa, niin myös Docsiin saa lisää laajennuksia. Eli täällä on tämä lataa laajennukset. Niin täältä löytyy vaikka ja mitä sovelluksia, joita pystyy tähän liittämään lisäksi. Ja tällainen on esimerkiksi kiva, todennäköisesti olette tämmöisiä joskus on nähnytkin, eli tämmöisiä sanageneraattoreita, niin mä voisin tuon esimerkiksi tuohon lisätä. Noin. Ja nyt huomaat, että kun tämä on kolmannen osapuolen sovellus, niin se kysyy tässä sitten kohta puoliin tietoja. Mä lisään sen tolle tilille. Eli mitä kaikkea tämä sanageneraattori voi täällä tehdä. Ja nämä sitten, jos on alaikäisiä kyseessä tai muuten, niin näitä kannattaa miettiä. Mulla nyt ei tuolla ole mitään semmoista tärkeää tällä tilillä, että en tätä voisi laittaa. Noin, se pikkasen aikaa miettiä.
Yes. Siinä tuli kysymys. Joo, mä näen ton omistajuuden vaihdon kohta sitten tuossa. Niin nyt mulla on täällä tää sanageneraattori asennettuna. Löytyy täältä laajennuksista nyt siis. Ja mä otan vaikka ton klassisen sanapilven. Paitsi se ei nyt tee mitään, kun mulla ei ole tuossa tekstiä, eli haetaanpa täältä joku tekstinpätkä nopeasti, niin noin, kopioidaan se tonne. Ja nyt kun teen täältä, niin saadaan tollanen sanapilvi sinne. Ihan hauska tapa esimerkiksi, jos on joku kirjoitelma, tutkielma tai muuta vastaavaa, niin tällä saa semmoisen kivan niin kuin visuaalisen ilmeen esimerkiksi esitykseen. Kaikki sanat liittyy siihen tekstiin jollain lailla ja saa poimittua ne yleisimmät sieltä. Eli yllättäen Suomesta kertovassa tekstissä, niin Suomi on yleisin sana siellä. Tämän voi tuosta sitten ladata vaikka kuvaksi. Saa pistää sitten eteenpäin. Eli ihan kiva toiminto. Täällä on kaiken maailman muitakin laajennuksia, että niihin kannattaa tutustua. Yes. Sitten varsinkin Docsiin ja Slideen liittyvä hyvä tämmöinen pikkuohjelma, jota mä en erikseen käy läpi, mutta se on hyvä tiedostaa, että tällainenkin löytyy Googlesta. Niin täällä on tämä lisää painike ja piirros. Nyt mä voisin, jos mä olisin tehnyt tänne valmiiksi tällä tilillä jotain piirustuksia, mä voisin hakea Drivesta sen, mutta mä painan tosta nyt uusi. Niin täällä on tämä Google Drawings. Tällä saa semmoisia simppeleitä piirroksia, kaavioita tehtyä suoraan tuohon asiakirjaan. En ole nyt sen tarkemmin miettinyt, mitä mä tänne teen, mutta jos mä haluaisin esimerkiksi tollasen kuvion tänne liittää, niin se on mahdollista tätä kautta. Eli saa nopeasti tällaistakin jälkeä tänne tehtyä. Tämä on hyvä tietää. Ei tarvitse erikseen mennä johonkin piirto-ohjelmaan ja muokata sitä kuvaaksi ja siirtää tänne, vaan pystyy tässä taas ohjelman sisällä tekemään tuollaisia. Yes. Kohta mennään noihin kommentointi- ja keskusteluasioihin. Mä näytän tässä vaiheessa nyt sen omistajuuden siirron vielä. Niin. Eli täällä on tämä jakonappi täällä oikealla ylhäällä. Ja nyt tässä näkyykin jo, että tämä on jokainen, jolla on linkki, niin pääsee tätä muokkailemaan. Eikä edellytä kirjautumista. Niin käytännössä tässä kohdassa niin menee tuonne lisäasetukset painikkeen kautta. Tähän näin näkee, että kelle se on jaettu mulle. Niin tässä kohtaa, kun painaa sitä, nyt esimerkiksi tästä tämän tilin kohdalla tuossa noin, niin sitten siellä on se, että omistaja, niin se pystyy tässä vaihtamaan. Ja nyt kun mä olen tälle toiselle minälle niin antanut täällä omistajan oikeuden, niin mä pystyn sitä enää täältä vaihtaa pois. Se on sitten lopullinen tuossa vaiheessa. Ja voisin tänne nyt jakaa lisää porukkaa ja antaa osalle omistajaoikeuden ja osalta poistaa sen sitten. Noin. Itse asiassa mä jaan tän vielä tonne työsähköpostiin, niin mä näytän täältä yhden, mikä mulla jäi itse asiassa eilen näyttämättä. Noin. Niin nyt jos tämä minun työkäyttäjä on tässä jo, olisi jo tätä tekemässä, niin täältä tähän tulee semmoinen kellonkuva,
josta pystyy määrittelemään se, että kauan tämä jako on voimassa. Eli jos mä haluaisin sillä esimerkiksi vain kommentointioikeudet, niin mä pystyisin siitä määrittelemään, että sillä on 2 viikkoa se oikeus ja sen jälkeen se ei enää pääse tänne tilille. Että sellainenkin on mahdollista tässä. Nyt se ei tähän tule, kun tämä en ole vielä hyväksynyt sitä kutsua täältä. Mä nyt tässä vaiheessa sitä lähde tekemään. Mutta tämä on myös hyvä tietää, että se on mahdollista. Noin. Mutta tuolta sai siis sen omistajaoikeuden vaihdettua. Sitten muutama semmoinen hyvä tarppi. Jos teette ryhmätöitä, olette jakanut tämän esimerkiksi jossain opiskelijaporukassa tällaisen hienon Suomi-esitelmän. Ja nyt sitten mä haluaisin täältä pongata jonkun asian, mitä toinen on kirjoittanut. Niin tummennan esimerkiksi ton pätkän tosta. Niin tänne ilmestyy toi plussa. Ja kun mä painan siitä, niin mun kommentti kohdistuu näihin 3 sanaan. Nyt mä voisin sitten sinne laittaa jonkun, että tarkista oikein kirjoitus. Tähän tyyliin esimerkiksi. Tai sitten tuonne loppuun laitan kommentin. Ja kun painan plussaa, niin se ehdottaa tänne näitä henkilöitä, joille mä oon jakanut tämän dokumentin. Jos taisi organisaatiotili, että siellä olisi esimerkiksi 10 opettajia tai työntekijöitä, niin plussaa painamalla se ehdottaa tuohon kaikkia niitä ja sitten mä pystyn tämän kohdentamaan kelle tahansa siellä. Nyt kun mä oon jakanut tämän kahdelle tilille, niin mä pystyn esimerkiksi nyt ton tuohon laittaa ja kommentoimaan, niin mä saisin tuosta tuonne Gmail-sähköpostiin tulisi ilmoitus tuosta, että nyt tämä Simo-kouluttaja on kommentoinut tätä kohtaa. Tähän tyyliin. Yes. Nyt sitten mä kävisin tällä toisella tilillä korjaamassa ton ja painan näin, niin se olisi sitten niin kuin merkattu valmiiksi se tehtävä. Eli hyviä semmoisia niin kuin työskentelyä, sujuvoittavia toimintoja, ainakin mun mielestä. Ei tarvitse sähköpostilla käydä sitä keskustelua, että teettekö tämän ja tämän korjauksen siellä, vaan ne pystyy tässä suoraan samassa dokumentissa livenä korjailemaan. Ja kaikille näkyy muutokset saman tien. Eli tummennus ja tuolta plussa lisää kommentti, niin pääsee näitä muokkailemaan. Sitten tuossa jakonapin alla on tällainen, kun siinä on nyt oletuksena tuo muokkaustila. Ja sitten toki voisi laittaa myös pelkän katselutila, mutta tämä on ihan kiva tämä ehdotustila. Tätä mä oon käyttänyt varsinkin oppilaiden kanssa paljon, kun mä oon saanut oppilaita kirjoitelmia. Ja siellä on sitten jotakin kirjoitusvirheitä saattaa olla. Niin tuo ehdotustila kun on päällä, niin mä pystyn tänne sitten laittaa esimerkiksi. Tässä mä kirjoittaisin tänne nyt väärin. Taas ensin toi muokkaustila ja kirjoitan sen tollasen lauseen. Nyt mä haluan sitten sen ehdottaa siihen korjausta. Niin mä tummennan ton ja laitan siihen tilalle, että iso S. Niin tänne tulee tänne sivuun tällä, että korjaa pieni S tekstillä iso S. Nyt jos mä sen hyväksyisin, niin se korjaa sen tuonne automaattisesti. Noin. Eli tää on ihan kiva semmoinen toiminto. Toiminto, jos tarvii esimerkiksi tarkastella jotain tai muuten, niin löytyy tuo ehdotustila tuolta.
Jes. Ja viimeisenä vielä täällä on tämä kommenttihistoria, eli pääsee periaatteessa näkemään tätä keskustelua tänne myös niin kuin tätä kautta. Ja voi lisätä tänne sitten kommentteja ihan niin kuin miten haluaa, niin löytyy tuolta. Onko Wordistä kysymyksiä, Docsista kysymyksiä tässä vaiheessa? Eli hyvin, hyvin tämmöinen simppeli. Täällä on joitakin sellaisia puutteita, jotka kannattaa tiedostaa, jos lähtee esimerkiksi jotain vaativampaa tuota tekstiä tekemään. Esimerkiksi palstoja ei tällä hetkellä saa vielä tänne. En ole ainakaan sellaista toimintoa löytänyt. Eli jos tarvii niitä, niin sitten joutuu hyppäämään Wordin kimppuun. Ja sitten itse asiassa vielä, nyt kun muistin, tätä en ollut suunnitellut, mutta täällä alareunassa on tällainen painike kuin tutki. Tarkoittaa sitä, että niin voi esimerkiksi omista dokumenteista tai verkosta lähteä hakemaan suoraan tietoa, eli tässäkään tapauksessa niin ei tarvitse välttämättä poistua tänne toiselle välilehdelle hakemaan asioita, vaan voi tässä ihan suoraan tehdä verkkohakuja tai kuvahakuja ja liittää niitä tänne tiedostoon. Näissä on vaan ainoa se, että muistaa noi käyttöoikeudet, että näin, mun mielestä näin oletuksena ole niin kuin tekijäoikeusvapaita kuvia. Et sellainen täällä on tietenkin rajoitteena. Mutta niin varsinkin jos on tällaista niin kuin hahmottamisen hankaluutta tai keskittymisen hankaluutta tai muuta, niin se välilehdiltä toisille pomppiminen saattaa olla häiritsevää, ainakin pienemmillä lapsilla on huomannut sen. Ja on se nyt itselläkin kivempi, että tässä näin niin ei tarvii hypätä mihinkään. Voi periaatteessa tuosta vaikka lukea ja samalla referoida sitä tekstiä tähän tiedostoon. Eli toi pikkunappula tuolla on hyvä huomioida. Tekee taas kirjoittamisesta pikkasen sujuvampaa. Ja sitten tältä pääsee ihan tänne tämmöisiin kunnon aineistoihin myöskin, jos haluaa. Yes. Onko tässä vaiheessa tullut ihmeteltävää tai kyseltävää Docsista? Joo, mennään sitten eteenpäin asioissa. Eli nyt mä palaan taas tänne Driveen ja haluan nyt lähteä tekemään tänne hienoa Google Slides-esitystä, joka on siis PowerPointin korvaaja Googlella. Tehdään tänne ton niminen esitys. Tässä ei ihan kauheasti ole niin kuin mitään esimerkiksi PowerPointista poikkeavaa, tai sitten jos vertaa tuohon Docsiin, mitä äsken esittelin, niin täältä löytyy samat toiminnot sinänsä. Samalla lailla jakaminen tapahtuu. Oletuksena se on siis yksityinen aina. Täältä voi aloittaa esityksen. Ja täältä löytyy kommentit myöskin. Eli näitä voi ihan samalla lailla työskentelyvaiheessa niin kommentoida. Kommentoida tänne näin. Ja toimii erittäin hyvin myös yhteistyöskentelyssä. Eli täällä voi useampi henkilö samaan aikaan muokata eri sivuja ja täällä näkee koko ajan sivussa, että mitä kaverit tekee.
Teemat löytyy ihan normaalisti. Näitä ei ihan hirveästi ole että niin kuin oletuksena täällä, että niitä pystyy sitten hakemaan sinne lisää kyllä. Pystyy vaihtamaan taustaa ja tekee asetteluja niin kuin perus PowerPointissakin. Voisin tällaisen sivuston itse asiassa näyttää, joka on ollut itselle aika semmoinen hyödyllinen, eli Slides Carnival, niin täältä saa sekä PowerPointiin että Google Slideen tällaisia erilaisia valmiita muotoiluja, taustoja. Täältä löytyy aika kivoja, jos lähtee vaan hakemaan tuolta. Jos tuon haluaisin nyt, niin se voisi täältä sitten latailla. Latellaan vaikka Google Slides teemana itselle. Ja tässä voi katsoa, että miltä se näyttää. Niin lisäilee vaan tuonne tekstit ja vähän muokkailee kuvia ja muuta, niin saa aika kivaa jälkeä tehtyä. Eli Slides Carnival, niin sieltä saa ilmaista matskua latailtua. Suosittelen käyttää. Itseni se on pelastanut monta kertaa, kun ei riitä mielikuvitus muokkailemaan tällä muuten, niin sitten mä oon tuolta hakenut valmiin pohjaa ja käyttänyt niitä. Niin. Tänne saa myös laajennuksia ja niistä voisin näyttää on Unsplashin. Tämä on hyvä tuote, jos haluaa kauniita taustoja, taustakuvia, jotka on valmiiksi tekijäoikeusvapaita, niin tämä on sellainen, jota olen itse käyttänyt paljon. Vähän aikaa taas lataileepi. Yes. Eli nyt täältä löytyy tämä Unsplash-fotous ja tänne sivuun tulee kuvahaku, josta pystyy tuolta hakemaan sitten. Valmiita kuvia. Näköjään pikkasen hitaalla käynnittävää näin. Mutta tähän pitäisi avautua kuvia, joita pystyy sitten siitä tuplaklikkaamaan. Se asettelee ne suoraan tänne taustan kokoiseksi tänne. Saa sellaista näyttävää jälkeä tuohon kohtalaisen helposti aikaiseksi. Tämä on tuon C-tason kurssi, niin mä olettaisin, että teille on kohtalaisen tuttuja nämä PowerPointin toiminnot näin niin kuin muuten. Mä en ehkä niihin käytä nyt tällä kertaa aikaa sen kummemmin. Että täältä löytyy ihan nämä samat jutut kuin PowerPointissa sitten muuten. Että toi on hyvä tietää toi laajennus, että sieltä esimerkiksi tuo Unsplash, että se tuo tähän lisää vähän tähän slaidin tekemiseen. Onko tästä ohjelmasta kysymyksiä ihmeteltävää? Joo, laajennukset jää muistiin, eli ne on aina tuon niin kuin tilikohtaisia. Ja sitten vaikka mä vaihtasin laitetta, nyt jos mä teen nyt tällä hetkellä työkoneella ja sitten menen kotiin ja jatkan kotikoneella, niin siellä näkyy kaikki samat laajennukset myöskin. Sinänsä se, mistä mä tykkään näissä pilvipalveluissa ylipäätään, on se, että ei ole laite riippuvainen, että tämän voi jättää työkoneen tänne ja sitten jatkaa kotona hommia, jos tarvii.
mitään ei tarvitse tallennella mihinkään erikseen, että se on tosi kiva. Yes. Sellaisen voisin vielä täältä slaidista sanoa. Eli täällä antaa lataa-mahdollisuus. Niin täältä pystyy esimerkiksi tämmöisen yhden dian laittamaan kuvana eteenpäin. Että jos sulla on joku hieno mainos tehty esimerkiksi täällä, niin saat sen täältä myös kuvana ulos. Että ei tarvii niin PowerPoint-tiedostona sitä värkätä. Se on sitten helppo liittää esimerkiksi sosiaaliseen mediaan tai mihin tahansa sitten tuosta jatkossa. Molemmat kuvaformaatit toimii ihan hyvin, että niitä voi hyödyntää. Yes. Nyt mä teen sillä lailla, että tässä olisi sellainen pieni tehtävän poikainen teille. Eli mä jaan tuonne chattiin sekä tämän PowerPointin että myös tämän Docsin. Ja nyt tässä olisi jonkun aikaa mahdollista sillä tavalla mun avustukselle ja yhdessä ihmetellä, että miten nämä toimii, nämä toiminnot. Niin, mä annan tuonne muokkausoikeudet vaan kaikille. Eli täältä jaetaan lisäasetukset. Muokataan tuota. Eli kaikki, joilla on linkki, niin voi muokata. Noin. Jes, mä teen vielä tommoset itse asiassa. Eli estin muokkaajilta käyttöoikeuden muuttamisen ja uusien ihmisten lisäämisen sinne kuitenkin. Niin. Tosta. Nyt mä kopioin ton linkin ja laitan sen tonne chattiin. Nyt tosta pääsee tänne testailemaan näitä asioita. Ja mä teen tänne samaan tänne. Doksiin. Noin. Kaikki linkin vastaanottaneet on muokkausoikeudet. Kopioidaan linkki. Ja toista. Ja toki nyt voi testata myös omalla tilillä näitä, tai sitten tässä näin, että näette, miltä se sitten tuntuu myös näin niin kuin yhteismuokkaus työskentelynä tuonne uuden sivuun. Eli kokeilkaa niitä kommentointiasioita siellä, miltä tuntuu esimerkiksi toi tutkiminen, onko se täältä näppärämpää vai sitten mennä aina täältä erikseen välilehtien kautta. Ja täällä myös, että miten se muokkaaminen ja muut meneepi. Jes, siellä on nimetön vesisika työskentelemässä jo. Eli näihin vaan rohkeasti tuolta linkin kautta, niin pääsee työskentelemään. Ja sitten toki jos tekee omalla tilillä, niin ne laajennukset on semmoisia hyviä. Mä yritän vastata, jos siellä tulee jotakin kysymyksiä, mutta niitä en ole kyllä todellakaan kaikkia kokeillut, että niin. Niitä on niin paljon. Ja tuota Slides Karnivaalia kannattaa myös testailla, että tämä on ollut itselle sellainen aitta. Niin.
Joo, eli värin saa vaihdettua, kun esimerkiksi tämän tuosta tummentaa. Ja täältä löytyy tuosta noin tekstin väri. Sen voi tuolta vaihdella. Niin. Tämä on ihan hauska googlella, että tämä tulee tämmöisenä eläiminä nämä, jos ei ole kirjautunut tähän palveluun, niin täältä näkymään. Varsinkin oppilaille on ollut ihan hauskaa. Että kokeilen samalla tätä Unsplashia vielä, että miksei lähde toimimaan. Joo, ja kysykää rohkeasti, jos tulee jotakin tässä mieleen. Meillä on jonkun verran vielä aikaa, niin värkkäilen näitä. Ja myöskin tuosta kalenterista ja Gmailista voi kysellä, jos sieltä tuli jotakin mieleen, niin jes, onko täällä ketään? Tänne ei ole uskaltautunut tänne doksin puolelle kukaan. Joo, tää ei lähde toimittaa Artplassi jostain syystä. Mutta yksi hyvä tapa myös jakaa esimerkiksi WhatsApp-ryhmissä ja muualla, niin tiedostoja on just tämä, mitä äsken tein, eli tänne johonkin chattiin tai vastaavaan laittaa, niin just ne osallistujat, jotka siinä on, niin pääsee sinne työskentelemään myös tuota kautta hyvin. Näin. Nyt on ollut vähän hiljaisempaa porukkaa, ei ole tullut hirveästi kysymyksiä, mutta niin se ei sinänsä haittaa, jos olette vaan muuten tarkkaavaisesti kuunnelleet ja muuta. Niin. Mä laitan ruudunjaon pois päältä. Noin. Ja jes, tyhjentävä esitys. Niin. Hyvä. Hyvä homma. Ensi kerralla käydään läpi sitten minun suosikkityökalua, eli Formsia keskiviikkona kello 17 taas jatkuvi. Ja sitten pikkasen Sheetsia. Ja täytyy jo tässä vaiheessa sanoa, että en ole mikään tämmöinen taulukkolaskenta-ekspertti, että siitä ihan kauhean tyhjentävää esitystä pysty siitä puolesta esittämään, mutta niin toi Forms on sellainen, minkä luulen osaavan, ja se on myös äärimmäisen hyödyllinen työkalu. Mutta niin minä kiitän osallistujia tässä vaiheessa, ja jatketaan pimeydessä tarpomista ensi viikkoon asti, niin jatketaan sitten.